Mie enabloin kameran, mut mie en nyt nostanut ääneen voimakkuutta, ainakaan vielä toistaiseksi. Lähetään nyt ajelemaan katsomaan, että mitä täällä on. Niin, mie piti katsoa toi, mistä mie näen. Tossa näkyy rest stop, 4 tuntia. Mä olisin aikaisemmin kyllä ollut. Me päästään tosta läpi tuonne vasemmalle, eikö niin? Sieltä ei tule kättää. Olis toisaalta, mä olisin halunnut jatkaa sitä jobia, joka minulla oli kesken. Kun se oli johtamassa oikeaan paikkaan, mut. Nostanko minä kuitenkin vähän nyt taas kurkistan tästä näin tälleen. Nostanko minä kuitenkin vähän moottorin äänenvoimakkuutta. Hetkinen, kumpaan suuntaan minä lähden oikealle? Minä katsoa, ketä täällä on. Mitähän tämmöinen laiton käynnä suoraan yhden kaista nimi. Niin itse asiassa minähän pitää olla täällä. Katsotaan, mitä tuolla vasemmalla on. Tuleeko sieltä tuon rekan jälkeen? Sieltä tulee henkilöauto. Se tulee sen verran kovaa, että meidän pitää väistää se. Onks toi muuten... Onks toi tuolla toisella puolella? Katsotaan sitten läpällä, mitä täällä on. Onks tää lepopaikka? Koska me taas kaahan. Ei kun tää on Tää on toi... Kato taas nyt. Miks tää on tämmönen? Tää on linja-autoasema. Eiks oo? Okei, no tuli se kattoa. Tästä saattaa nyt tulla poikkeuksellisen hyödytön jakso. Kääk! Tuli vähän kaahtoa sieltä. En huomannut, että noin kaistaleet on tosiaan noin lähellä. Upsis. Pitäis mennä vasemmalle ja sitten taas vasemmalle, eiks niin? Käyn sen kasket ja siellä on. Me voidaan mennä, kun meillä oli vihreä. Sitten tästä vasemmalle, eiks niin? Oho, hups. Ja tosta ei pääse. Eiks niin? Sinne ei pääse. Ei sinne pääse. Joo, ei siellä ole ketään. Mut... Mennään tästä katsotaan, mikä tässä on. Sieltä tulee rekka. Näin tosiaan, niin kuin mä oon aikaisemminkin kertonut, niin tässä käy aina silleen, että kun on niin pitkä väli tässä pelaamisessa, niin sitten on aina joku content update ja sitten se resetoi pelin. Niin kuin nyt, mutta tällä kertaa se pelasti not siltä jumalta, johon me itteni pistin. Tässä on joku guard dealership. This garage. Press key to buy. En minä halua tämmöstä. Siellä olisi 3 autolla tilaa. Tuollahan ei ole kuin se perus garage, tai siis se lähtöpaikka. Miten me nyt ajan tässä ympäri? Tuonne. Pääsisiköhän tuolta ympärikin? Saanko me lähteä kokeilemaan? Ympyröidään nyt itsemme hankalimman kautta. Mihin me sitten mennään? Emme halua nyt pysäyttää enginä. Me mennään vasemmalle, koska me tultiin oikealta. Tähän ei niin edes näytä, että täällä olisi hops. Meillä on etuajo-oikeus näköjään, mutta me ei katsoa karttaa. Mitähän tuolla on? Niin tuolta me lähdettiin.
Pääs kattois kuka tuo on. Jos tuo on joku Sigmentjaarli. Elikkä tästä näin nytte. Me vaihan ton näkymän. Noin. Tossakin muuten oli tossa vasemmalla joku. Onks meidän peräs joku? No, tulee sieltä auto. Pääseekö tonne? Pääsee. Pääs kattois tuo. Nopeasti ennen kuin valot vaihtuu. Se kaataan tänne. Ja sit se on oikealla. Miten me pärjäsin ennen navigaattoreita, kun minun navigointi näiden laitteidenkin kanssa on näin ontuvaa. Katsotaan. Earn money using your internet. Sitähän me tehdään. Vuosoo Katowice. Täällä olisi tämmönen, joka maksaa aika paljon. Offer expires in 2 min. Se on ihan väärään suuntaan. Ja tosin mennä Lötsiin. No sinne ei ole mitään. Olstin ja... Hetkinen, Posnari on tuolla. Jotaanko me se? No sinne. Onks tästä tota, miksi tää maksaa näin paljon? On se on vene. Se on lasinen vene. Lasikuitu. Me haluan ottaa tän. Eiks niin? Eiks niin? Tonne noin. Mistä me jatketaan takaisin Germaniaan? Mennäänkö me kuitenkin tänne Lubliniin? Minäkään päällä Lubliniin. Se oli hyvä matkakin. Minä Lubliniin. Okei, okay. Tämä on traileri kyytiin. Missä on? Se on toi tossa. Niin se oli se vene. Me ei unohtaa tässä välissä. Äläs nyt kaahaa. Okei, okay, tämä lähestymiskulma ei ole nyt ihan optimaalinen. Kyllähän tämä tästä kääntyy. Ollaanko me tietään osua nyt suht hyvin? Kattokaa kuinka taitava me on. Sitten noin. Traileri kiinni. Haamu kääntää sen sieltä. Sitten mennään. 2H38 minuuttia. Toi vontti on muutettu. Onko se vähän niinku selvälukuisempi nyt? Vaikka se onkin tommonen niinku digitaalinen. Mispäin me nyt mennään? Me mennään oikealle. Mennään nyt tästä ihan vasenta reunaa, ettei me heti saman tien ota aitaa mukaan. Tää tökkii. Miksi me tökitään? Mennään nyt tähän koppimoodiin ja sit vasemmalle. Ja valot tietenkin vaihtuu. Noin siihen lukkojarrutus. Olikohan me puhumassa jotain asiaa aikaisemmin? Meillä on nyt tämmönen oranssin ruskean punertava heave. Tää on toi... Tää on Peach. Se lähtee liikkeelle niin kiireesti, että menehtynyt niellä. Nyt me mennään tonne. Onko siellä ketään edessä? Ei. Voidaan ottaa tälleen rennommin. Eikon rennommin. Tässä näin nyt pyhäpäivän ratoksi ajelen. Tästä on läpitty, mitähän siellä oli. Siinä oli joku jutska. Ja sitten tästä oikealle. Onhan tää kääntyy aika jyrkästi. Kääk! Miten minulla oli noin paljon vauhtia? Okei, mä kyllä tää tästä menee.
professional kuski. Ja sinä tule siellä, kun me on tässä. Ja halusin ehtiä liikennevaloista, niin menin ehkä vähän turhan kovaa. Onks meillä muuten polttolöpöä? Meidän tankkasin viimeksi. Laitos olevan täynnä, eiks niin? Ja tämähän oli näyty. Ja voin ohjata myös oikeaa kädellä. Taas täällä on liikennevalot. Mä oon kuluttanut tästä sakkorangaistukset pois, että ei välttämättä tarvitse edes noudattaa näitä. Kun on muut kyllä väistää, vaikka ajaisi päin punaista. Mutta yritetään nyt kuitenkin simuloida tälleen kunnan RP. Ne peli tökkii vähän. Ulkoa muuten sataa lunta. Nyt Kouvolossakin. Tästä näin vasenemmalle. Meillä on varovasti. Jos tämä on oikeastaan kiva, että toi moottorin ääni on hiljaisempi. Kun jos tässä on nopeusrajoitus 50. Tässä käymin sulkea tuot joku. No kaikki Discordit sun muut päällä. Ehkä vähän kuluttaa koneen resursseja. Ottakas mikä ton mapin? Ollaanko me nyt jo sillä tiellä, joka sitten johtaa suoraan sinne? Tässähän ei pysty zoomaamaan mappia. Okei, nyt me voin ottaa lisää vauhtiakin. Tuolta tulee jotain kiehkuraa nyt te vastaan. Okei, tähän kaista päättyy. Sieltä ei tule ketään. Niin me mennään nyt tänne. Noin. Tää on aikamoiset mutkat tässä tiessä. Meillä ei ole kyllä kovin raskas kuorma, että tuota ei me todennäköisesti kaaduta. Tai ollaan nyt tälleen rauhallisesti kuitenkin. Nämä on melko jyrkät. Tulee vielä jyrkempi, mutta onko täällä itse asiassa risteys? On. Tästäkö meidän pitää käyttää? Herranen aika, myös sinä taas ohitte. Tästä meidän pitää kääntyä. Nämä on niin ihmeellisiä nämä itä- ja etelä-eurooppalaiset tiet. Aika leveästi. Kaksi H10 min on aikaa jäljellä. Mut se ei ole kuitenkaan oikeaa aikaa, vaan se on tätä peliaikaa. Nyt vähän häirittää, kun noin puut häviää tolleen tuolta peilistä. Se on hyvin epäimmersiivistä. Pitäisikö ottaa ne kokonaan? Voinko me ottaa ne kokonaan pois tuolta peilistä? En enää ollenkaan. Nyt me otan vähän yläriä, eli ylinopeutta. Ei se ole niin justiinsa. Mennään alamäkeen. Pannaan Sruises on trolli päälle. Minun pitäisi olla sellainen näppiskamera, niin te näette meidän hienot näppäin operaatiot. Olisitte äskenkin nähnyt, kuinka hienosti me sivusormella livautin C-tä. Tosiaan joo, siellä sitä lunta. Siis niinku ihan satamalla. Tai no ei nyt mitenkään niin hirveästi pyrittämällä, mutta tolleen niinku että sataa. Kun aikaisemmin kun tosiaan... On taas jotain mutkia. Hiastetaan vähän. Niin tuossa oliko se perjantaina, kun ihmiset kertoili, että lunta sataa ihan reilusti, niin ei kovaa silloin sata. Mitä silloin? Pikkusen sit illalla taisi tulla ja sitten lauantai-aamuna, kun se oli. Eiku torstaihan se oli se eka päivä, kun lunta sata jossain. Mennäänkö vaikka vähän kovempaakin?
tää ei kiihdy. Vähän herkkä toi ohjaus. Mä vaan tätä vauhtia. Onneksi täällä ei ole muuta liikennettä. 1H20 minuuttia enää jäljellä. Tää in-game-aika menee melko nopeasti. Mun on kyllä vaikeuksia puhua. Entistä enemmän. Se johtuu siitä, ettei ole enää oikein hampaita. Tai ne on silleen niin kuin huonosti, ne jäljellä olevat. Tai mitä ne on jäljellä. Mennään teille semmoisen elämän ohjeen, että pitäkää huoli hampaistanne. Tähän nyt ei välttämättä ole niitä maailman mielenkiintoisimpia pelejä. Sen takia mä ajan ainoastaan näitä lyhyitä matkoja. Me niin kuin oikein ymmärrä sitä, että jotkut ajaa jotain 6-7 tuntia. Siis in-game. Pitäis sun mennä suoraan. Kun tää ajelu on kyllä vähän tylsää. Niin me mieluummin ajalle lyhyempiä matkoja ja sitten pelaamisessa on suhteessa paljon enemmän niitä toimituksia ja noutoja, eikä vaan highway-ajelua. Näyttää aina vähän kapea, tai siis kaksikaistainen perusmaantie. Nythän me en tiedä, että tämähän on vissiin umpikuja, että minun pitää tulla takaisin sinne, mistä minä lähdin. Niin ja minähän pitää nukkua oikeastaan, jos kohtaan pitää ajaa. Oliko se... Kääk. Tuossa on nukkumispaikka, mutta se on toisella puolella tietä. Eikä se itse asiassa olekaan, se on huoltoasema. Poliisiasemien kuvakin. No 2 tuntia rest stoppiin. Tätä nyt sammuttaa noita muita ohjelmia, kun mä en tiedä vaikuttaako se tähän oikeasti. Voi olla, että tämän kone on vaan sen verran tönkkä. Täällä voi muuten tulee pimeääkin. Tässä nyt kun mä deliveroin tän, niin eikö mä sit voi ottaa quickjobin? Myös on tullut vaikka Suomeen ajelemaan pitkästä aikaa. Nyt minulla on vissiin perille. Siinä on kumppiin. En tiedä diskoveroinko minä nyt sitä Varsovaa äsken. Minä olenkaan huomannut näkeväni sitä tekstiä. Nyt minä diskoveroin tämän ja käännytään vasemmalle. Ja siinä on liikennevalot. Minä tykkään ajaa sateessa, enkä pimeässä. Sori vaan, nämä on molemmat unpopular opinion näin miehelle, mutta it is what it is. Mitähän siinä oli siinä vasemmalla? Siinä oli joku kuljetusfirma. Mennään tästä nyt vasemmalle ja meidän pitää väistää kaikkia. Otetaanpas hiirtä kätöseen. Katsotaan vähän sivulla. Ja sittenkin tää tuli. Toinen auto oli kyllä vähän pimennus, että pysähäin. Minä en halua törmäillä omalla rikallani. Laina-autoilla sillä ei ole niin väliä. Nyt oikealle. Tässä onkin liikennevalot ja vaihtuuko ne ennen kuin kerätään? Ei vaihtu. Oh, nyt mennään taas melko reilu käännös. Käännetäänkö me tästä? Ei. Mennään vielä tuonne yksi käännös oikealle. Päin. Tuon tien päästä. Onks minä juonut tänään kahvit? En. Tai siis minä juon sitä valmista latteen. Kylmä kahvia.
kyllä se nyt ole. Mutta oikeeta kahvia me nyt enää juona. Niin vois mennä kettää kahvit ja tuota... Mistäs kohtaa mie käännän? Onks mie menossa tänne? No, se ois menossa tonne. Taas noin härpäkkeet pois tosta päältä. Ja nyt mie pysähdyin tukkimaan tietä. Älkää nyt piivittäkö siellä. Pitääks mie tota... Myösin tähän niin, että mie on tonne vasemmalle. Ja sit mie peruutaan sieltä. Tosiaan tän... Tän tota... Parkkeerauksen mie juustotan tällä käyttämällä tätä ulkoista kameraa. Mutta tässä on vielä vähän hankalampaa tää peruuttaminen, koska se kääntyy vielä toisinpäin, kun katsoo täältä päin. Että se on sit kuitenkin niin kuin, se on tuplasti nurinkurista toi ohjaaminen. Tää ensimmäinen peruutus moneen kuukauteen saattaa nyt olla vähän harjoitusta. Me ollaan ihan liian jyrkäs kulmas vai loivas, kumminpäin se nyt menee. Älä nyt, en minä skippaa mitään, kyllä tää onnistuu. Ja tässähän ei ole mitään väliä muuten kuin sillä tasaisen peräkärrin tohon, niin... Itseasiassa nyt mie käännän liian paljon. Mennään noin ja onnistuuko, nyt pitää työntää se tohon. Liian aikaisin. Tää ei nyt ollut kovin professional, onko siellä vielä tilaa peruuttaa? Ei vissiin oikein. Taas eteen ja... Ei mennyt nyt tällä kertaa ykkösellä. Yleensä oikeasti menee. Itse asiassa nyt me käännän just taas väärään suuntaan. Työnnetään sitä täältä päin, tonne päin. Vielä vähän enemmän. Noin. Sitten meneekö se nyt jo liikaa? Taas vähän sen eteen vielä. No nyt se epäpiippas. Eiku väärä suunta. Täystää kun kattoo nurinpäin, niin sit se on tosi vaikeeta. Okei, kolmas kerta toden sanoo ja vähän vinossa, mutta whatever. Lähes täydellistä. High value cargo bonus, fragile cargo bonus ja trailer maneuvering bonus. Huomaatteko, me sain 40 pistettä tuosta äskeisestä trailerin manööveröinnistä. Ja tota, level 18 professional, level 19 on seuraava, eiks niin? Eiks tää nyt sitä meinaa, tää hässäkkä, että mä nyt tasolla 18 ja sitten kun me pääsemme vielä levelille 20, eli kaksi pykälää vielä, niin sitten me on mestari. Yes. Katsotaan current company job offers. Niin tähän ei, kun tähän näytä tässä näitä teitä, että meneekö täältä Lublinista suoraan tie Krakovaan tai Bialystokkiin. Nähän tota, siinä on mustaa. Mä mietin, että mä en kehdän aikaisemmin sanoa, mutta ihan sama, mä vanha, mä en välitä mitä ihmiset ajattelee, että mikä maa tossa on. Onko se toi, ei se Tadžikistan nyt sentään ole, mutta onko se Azerbaidžan? Armenia ja Azerbaidžan. Tuossa on Moldova ja... Tässä kartassa ei näy Transnistria. Sehän on semmoinen kapea suikala. Tää on Ukraina ja toi on Valko-Venäjä. Siinä on Ryssä. Mikäs tää on? Tää on Moldova, eiks niin?
Mikä tää on? Nyt teidän pitää opettaa mulle maantietoa. Kirjoittakaa kommentteihin, että miten ei voi tietää. Okei, hei, nyt palataan pelin pariin. Te tiedätte, että me lähden aina seikkailemaan jonnekin, ties minne. Siis noin niin kuin ajatuksessani. Elikkä Lotsiin on menossa. Oliko se, tää oli Bosnaria, Wroclavia. Katowice on siinä. Siis mitä? En täällä ole Lotsia ollenkaan. Siellä on Zzin. Ja tunnen sieltä ihmisiä. Siis ei minun kartassa ole mitään Lotsia. Minun kartassa on Lotsia. No okei, se oli piilossa tosiaan keskellä. Mennään varmaan sinne, ellei täällä ollut sitten jotain tänne Krakovaan tai Katowiceen. Tähän on vaan tää Current Company. Eli mä voisin katsoa, että kun mehän tultiin tuossa äsken toisen shipyardin ohitte, niin että olisiko siellä jotainkin muualla. Mutta en mennyt jaksa. Tuomatsverkki. Lublin. Let's. Otetaan tää. Se maksaa 28 euroa per kilometri. Tuo on se, minkä me perusteemme aina valitsen. Jobit, että paljonko se on. Paljonko on toi yksikköhinta. Tai tuotto. Okei, eli tästä menee tie niinku tonne. Okei, eli meidän ei tarvii lähteä ajamaan takaisin varassa, vaan me päästään täältä. Tuosta varmaan menee tie tonne. Ja me liitetään täältä siihen. Tää kartta olisi vähän kivempi, jos se näyttäisi tiet. Nämä isoimmat. Eihän tässä oikeastaan tässä pelissä olekaan kuin isot tiet. Okei, eli me taketaan tää offerin. Ei kun, me pitää nukkua. Jos me nukun ensin, niin me kerkiä vielä ottaa tän offerin, eiks niin? Täällä on tuossa yö. Nyt menin taas kauhean vaikeaksi. Mennään nyt suoraan, otetaan vaan tää jobi ja lähdetään ajelemaan ja katsotaan nukahtaanko rattiin. Okei, me katsoin jo, että peli kaatuu, kun pitää sit baari vilkku tuolla. Niin, tää oli se, me jätettiin se tohon ja se on tuolla se meidän käyri. Katsotaan nyt. Mitä oikeasti asentaa näppäimistökamera minun hienon sormityöskentelyn osoittamiseksi? Okay. Katsoinko mitä ääntä kuuluu. Naapuri tuli kotiin. En noulla taalas maa, mutta ei voi välttyä näkemästä ja kuulemasta. Toi vastapäinen, josta me on kertonut tarinoita. Okei, eli nyt meidän pitää mennä näin reilusti tästä eteenpäin. Nyt ei oteta viereistä kärriä mukaan. Sitten otetaan täältä vielä tämmöiset koukkaukset. LK2V on saksalainen lyhenne, joka tarkoittaa rekkaa. Vasemmalle, eiks niin? Tuleeks noin tuolta? Ei ne tuu. Mä sieltä nyt kerkeä tulla ketään. Voi ei, nyt me ollaan haukotella. Tästähän sais ton väsymyssimulaationkin pois. Onks täällä jossain nukkumispaikka? Käännyks me täs nyt vasemmalle?
Eiks niin joo? Mut ihan väärällä kaista, mut ei se mitään. Niin tuolta päivän me tultiinkin joo. Mut se, tuolla on sängyn kuva jossain tuolla vasemmalla. Elikkä tossa noin kun me käännytään vasemmalle, sen jälkeen tää neuvoo, tässä sataa vieläkin, tää neuvoo kääntymään oikealle, mut me ajetaankin suoraan ja sitten vasemmalle, niin me päästään sänkyyn. Kätevää, eikö totta? Ja L-valot siinä ja luotetaan, ettei kukaan tule sieltä. Toi saattaa tulla yhtä aikaa, jos se kääntyy oikealle, ei siinä oikealle kääntymää kaista. Melkein otettiin henkilöauton kulma mukaan. Elikkä tästä suoraan se sänky näkyykin tuolla. Mennään tänne. Ja nyt tuo navigaattori ei tykkää tästä. En tottele sitä. Pitääks niin tässä väistellä pitää siinä kolmia. Pitäisiköhän läpällä tehdä se koulutusjutska, jonka ne oltiin säännöt tähän peliin. Sit nyt ei näy, kun siinä on muuri edessä. Tulee kolme autoa. Sieltä ei tule ketään, paitsi että tuleepa yksi tuolta mutkasta, eipäs tulekaan. Se oli sadepisara ikkunassa. Toivottavasti. Toivottavasti mä mahun tonne sänkyyn tänne kärrin kanssa. Tuossa olisi ollut toinen sänky tuossa oikealla. Tämmöstä se on kun rupee tarinoimaan jotain muuta, niin mennään nyt tähän sänkyyn, jonka me ekana näin. Elikkä tästä nyt oikeelle. Siinä on hotel. Mihin minun pitää mennä? Okei, eli tosta noin tonne. Sen takia mä haluan käydä nukkumassa kaupungissa ennen kuin mä otan tämän peräkärrin, koska. Tästä nyt sanoo. Next rest stop in 1H29, niin minun pitänee ajaa tonne. Mä oon nyt vähän kiusallisesti tämän peräkärrin kanssa tässä, mutta eikä nää muut siitä millänsäkään ole. Jos mä nyt vaan ajan tähän näin. Mutta se 9 tuntia on siinä ja siinä, että olisinko minä kerennyt enää ottaa sitä joviin. Sitten olisin voinut käydä katsoa sieltä toisesta paikasta ja yritäisin mennä siihen. Toimiiko tämä näin? Toimii. Mahtuuhan tuosta ajamaan ympäri. Joo, ei no problem. Ja nyt me restataan. Me herään kyllä joskus aamuyöstä, joo 3.08. Voinko me restata vielä uudestaan, että tulisi valosaa? Tää teki nyt autosaven. Me onhan aina, että tässä voi savettaa manuaalisesti. Ne, jotka muistaa sen hirveän härdellin, joka oli seurauksena siitä, kun tapahtui asioita. Ja en ollut tajunnut silloin vielä, että tässä voi tallentaa itsekin. Mistä me näen? Se on F7. Eikö ei ole? F6. No 8 tuntia aikaa toimittaa tämä kuorma. Ja me en haluaisi lähteä pimeään ajamaan. Jos me restaan nyt uudestaan. Tämä meni nyt kyllä vähän läskiksi tämä homma. Ja voisin restata uudestaan nukkua siihen, että on valosaa. Mutta sitten minä saatan myöhästyä, vaan jos minä myöhästyn, niin siitähän ei ole muuta haittaa kuin se, että kärsitään vähän sakkoa.
Mä käynnistän moottori. Lähdinkö me kuitenkin liikkeelle? Emme halua lähteä tänne pimeään. Me en oikeasti halua. Aika pitkälti nukuttu. Voisi jotenkin kuvitella, että kun restaa toisen kerran peräkkäin, niin sit se nukkuisi vaan vähän aikaa. Ottakaa se nyt, katsotaan. Remains nollamin, eli mä oon nyt jo myöhässä. No, ei voi minkään. Olisi pitänyt tehdä niin päin, että olisin käynyt ensin restaamassa ja sitten vasta ottanut tämän jobin. Onko toi tolppa nyt tossa? Eikö me... Just se, mitä me selitin äsken, että pitää kääntää väärään suuntaan, kun katsoo tosta suunnasta. Jos kun peräkärjä peruuttaa, niin se on jo lähtökohtaisesti niin kuin käänteinen. Ja siinä on toi toinen tolppa. Niin tota... Sitten se on tuplakäänteinen. No lähdetään ajelemaan sinne ja... 4 tuntia nyt tää matka ja sieltä tulee auto. Jääköhän sitä odottamaan. Älä nyt pysähdy siihen! Tää tämän pelin AI siis oikeesti. Mä oon valittanut siitä aikaisemminkin. Tai no en mene valita sitä nyt, mutta totean pahaa vaan. Mennään sitä noin isommalla. Tää salikin saa lakata. Seilisestä saakka on satana. Sit niinku in game. Tää sit nyt oikeelle ja sitten oikeelle. Ei ku vasemmalle. Ei vielä tästä. Eiks niin? No tuot mistä toi auto tuli. Nyt siis. Täytyy varmaan pitää pieni tauko, koska ajaminen alkaa olla nyt vähän hankalaa. No... Hän tuli nyt sit siihen. Okei, se lähtikin menemään. Mistä rekka menee? Se menee tonne. Onneksi ei jäänyt tohon seisomaan. Joskus kyllä näkee Irlissäkin semmosia ajosuorituksia henkilöauton kuljettajilta, että on selvää, että niillä ei niinku mitään käsitystä ison ajoneuvon käyttäytymisestä. Ja toisaalta miksi olisi, koska ne on tyhmiä ihmisiä. Mutta vasemmistolaisia kuitenkin. Tää persuja. Ei ole poliittinen striimi kautta video. Saanko tässä ajaa... Okei, nyt saa ajaa 70. Tää peli saisi selkeämmin ilmoittaa, kun nopeusrajoitus muuttuu. Onkohan tääkin koko tie tämmöstä kaksikaistaista? Kapeeta. Tää on vähän lisää vauhtia. Mennään 80, vaikka 70 on sallittu. Mä oon noin ylinopeussakotkin ottanut tästä pois. Eiku, onks tos edes semmosia? En muista saaks ylinopeuksesta sakkoja ollenkaan. Mä ainoastaan punaisiin päin ajamisesta. Ja me otin ne sakot pois nimenomaan sen takia, että tota, siinäkin on sulla sänky. Apu mutka. Eiku, risteys. Tuohon olisi mahtunut paremmin peräkärrin kanssa. Mennään tänne näin. Ja tota... Onks meidän... Onks
Katon tästä näin, nähtiin tänne näin jotain tietä. Tässä näkee tuota karttaa isompanakin. En muista, onko aikaisemmin ollut. Niin tuolta me tultiin tuolta varsomasti jo sen takia se on ton värin. Hetkinen. Toi on se oikea koko, jahan me toitettiin. Mikä juttu mun äsken jäi kesken? Mä oli kolme juttua, jotka me vartavasti yritin saada ne läpi saakka. Ja kaksi mies on sanottu loppuun, mutta yksi niistä jäi. Kerron sitten ensi kerralla, jos mä muista. Toi ohitti minut ja nyt se jumittaa tuossa eessä sitten. Voitanko sen takaisin? Silloin ei saa ohittaa. Siinä on tupla yellow. Tämä nyt kyllä jumittaa tuossa eessä aika hiljaa. Lähdepäs nyt menemään siitä. Ehkä se hidasti tossa silloin. Jos sillä on sama nopeusrajoitus kuin minulla, niin nyt sekin ajaa ylinopeutta. En tiedä, onko tuo 70 rikkojen nopeusrajoitus. Ainakin se oli, että ehkä sain sen sanottua loppuun, että tämä peli saisi niinku selkeämmin kertoa, että milloin saa ruveta ajamaan nopeammin. Koska joskus minä jää vaan köröttelemään hidasta vauhtia, kun minä en huomaa, että nopeusharjoitus nousee. Ja sadekin voisi lakata. Mitä tämän jälkeen pelaisi? En pelaa paljon videopelejä, mutta nyt on vähän semmoinen tunne tässä. Rento sunnuntaipäivä ja ei oikein muutakaan tekemistä. Voisi muutamaakin muuta peliä pelailla. Vaikka striimailla tai sitten kuvailla videoita. Muutenhan meidän pelejä pelaakaan, kun että me teisi niistä sitten kontenttia. Mistä me käännytään tosta? Eiks niin? Joo, kyllä. Tästä me käännytään. Onks me mukaan? Eihän meillä ole perillä vielä. Missä me nyt ollaan? Mä oon se ihan huitsin hemmetis. Tuleeko se peräkärin siellä mukana? Tulee. Nyt on tästä vielä matkaa jonkun verran. Ajetaan nyt ainakin tää jopi loppuun ja sitten katsotaan, jos mä otan seuraavan ja sitten me lopettelen tältä kertaa. Katsotaan paljonko me saan sakkoa siitä, että me tuon tämän kuorman myöhässä. Mennään tuossa 80 kohdalla taas, missä ruin se Sandrallari. Kun sen käännän, ohupsis, oikealle päin. Nyt vaan körötellään tässä sitten. Huomaa, että talvi tulee, kun rupeaa huulet rohtumaan. Missähän mennyt voiteluaineet on. Huulivoiteita alkaisi tarvita tähän aikaan vuodesta. Miten tänne menee näin? Sitten kun häikäisee ja mitä kello on? 2. Jotenkin on kauhean pimeetä. Vaikka sinistä taivasta näkyy. Väistin onnistuneesti bussin. Nyt niin partaa kuljettaa. Thank you.
Vanhin pitää muistaa hoitaa asia. Miks nyt jarruttaa, kun tässä on tämmönen mutka? Näitä on hirveä, on täytä aika jyrkkä. No vieläkin vauhtii toi 70. Miks tää on tämmösiä mutkia? Tähän on kuin Suomessa ajaisi. Niin ja nythän meillä onkin toi iso vauhto perässä. Me käytiin se vene jo heittääs pois. Mä en kattonut paljon siinä painoa. Mikä ton kuorman massa on. Tää on hieno tie. Puita kun takamaan suoralla. Ummelioilla. Tietää. Onks toi aika vanha juttu? Niinku se joku sano tosta. Mikäs sanonta se mut oli, jota se valitteli. Mä en muistakaan sitä. No, mä kerron ensi kerran, jos mä muistan. Kenttä tulee taas mutkaan. Mennään vissiin alamäkeen, kun vauhti kiihtyy. Vaikka mä kerrottelen tyhjä käynnillä. Tää vissiin suoristuu taas. Onks tuolla joku mutka? Okei, tuolla on tota... Niin nyt me liitytään siihen tiehen, joka tulee sieltä etelästä. Sehän näkyy tossa mapissa, joka on tässä. Nyt minun olkavartta kutittaa. Miten me voin tehdä sille asialle? En voi irrottaa mitään ruumiin osaa siihen. Tosta me käänny tähän. Peräkärrin mukana. Miks tää kapea? Tää kun siinä on noin kaiteet, niin se tuntuu. No on tää kyllä aika kapea tää. Liittymiskaista. Mukaan tää on nopeusrajoitus. Onpas muuten lyhyt... No okei, toi auto väisti. Ei varautunut, että toi on noin lyhyt toi kaista. Meidän pitää mennä tänne. Vasemmanpuoleiselle kaistalle ennen näköjään. Ja nyt toi auto jumittaa tuossa edessä. Jaha, ja siellä on taas tommonen sitten. No okei, tässä sentään pääsee ohitte. No. Katsotaan, tuleeko sieltä joku päälle. Nyt sieltä tulee herrainen aika, mitä vauhtia ne ajaa tästä. Nyt sieltä tulee joku vai tuleeko? Tulee yksi auto. Siinä on autoja meidän perässä. Tämäkin on taas ihan tahallaan tässä tämmöisessä kohdassa, jossa on liittymä. Vaikka minä mietin sit sitä, että se edellinenkin hässäkkä oli semmoisessa paikassa, jossa olisi päässyt liittymästä menemään ohitte. Ja estäs näitä tämmösiä. Ja sitten olisi voinut päästä siitä jatkamaan peliä, jos me olisi. Älkää viittikö! Mä vähän ajattelin, että voiko olla. Tuosta pääsee ajamaan ohitte. Mitähän tulee Essaan? No emme tässä nyt ympärikään pääse. Mä vien kyllä nämä incidentit nollaan. Ihan oikeasti mä vien nämä incidentit nollaan. Onkohan tää tietokos?
Tämä peli olisi halunnut, että minä käännyn tuosta, mihin hän myös joutunut. Se olisi varmaan halunnut, että minä lähden tonne noin ja kiertän täältä Varsovan kautta täältä. Nyt jos tämä menee taas jumiin, niin sitten minulla menee hermo tähän peliin ja minä pelaan tätä 3 vuoteen. Tämä saattaa nyt olla joku härdeli edessä. Tämä on se varsinainen tilanne. Mutta yleensä niistä pääsee kyllä tunkemaan ohitte, jos siinä ei ole muita autoja jumissa. Tosiaan mietin jo viime kerran jälkeen, että vähän nollille ne noi incidentit, koska ne ei niin kuin tuo semmoista positiivista lisää tähän peliin. Nythän täällä ei ole muuta liikennettä, kun tuolla takana on tie poikki. Nyt rupeaa peli taas tökkimään. Tähän nyt tietokone tekee tuossa taustalla. Me tullaan muuten perille. Nyt meidän pitää vaihtaa kaista vasemmalle. Tää tulee varmaan kohta liikennevalot vastaan. Nyt toi tuli tuohon päälle vielä. Tässäkö se nyt on se incidentti? Jep. Ei ole muuta vaihtoehtoa kuin tunkea tästä ohitta. No okei, siellä on tommonen. Ei tässä nyt sit paljon mennä. Tää ei oo todellista, tää ei oo oikeesti todellista. Eihän tässä sit muuta kuin tota, varmaan ensimmäisen kerran urhallani mä oon sen verran ärsyntynyt, että mä kanseloin tän jobin. Vai voinko mä tehdä niin, että missään kohtaa se savetti tähän viimeksi? Jos mä reloadaan saven, niin rupeeko taas menee hermo tähän peliin niin totaalisesti, että tuossa aluksi näkyy varmaan, että niin, tehän näytte Steamin, siinä näkyy milloin olen viimeksi pelannut tätä. Mä en koskaan muista katsoa sitä. Happy Halloween. Mistä mä pääsen tota, jos me menen nyt ihan tota, missä on meidän menu? System, title screen, save game, load game, quick save. Week 5, torstai, 5.01. Siis eihän näin, eihän mitään. Eiku, tässä pitää painaa tää show autosaves. Elikkä viimeisin autosave on nyt 13.46, mietin mitä kello on nyt. Mutta tota, luodataan se, katsotaan mihin me, kuinka paljon taaksepäin me mennään. Okei, mä oon tässä kohtaa. Elikkä tota... Niin, tää on se ensimmäinen poliisiauto, joo. Okei, eli tässä me voidaan jatkaa. Tässä meidän pitää lähteä nyt sit vaan tonne oikealle. Tää vois niinku, tää peli vois niinku selkeesti sanoa, että tosta ei nyt kerta kaikkiaan voi sit ajaa tonne noin. Mutta tuo tie on niinku oikeesti täysin suljettu. Okei, tota äskeistä ei tapahtunut, se oli unta. Nyt me vasta niin lähdetään tästä oikeasti tälleen näin. Ja mennään tänne ja mennään sitten oikealle. Ja kierretään. Tää ei niin millään tavalla hauskaa. Ei tää mitenkään hauskaa. 34 minuuttia oli aikaa tossa kohtaa. Kuinka lyhyt liittymiskaista tässäkin taas on. Tää on 2 tää kaista tästä. Tää on muuttua 2 kaista siis. Okei, 3H 28 minuuttia. Tässä kiertotiossa tulee 3 tuntia lisäaikaa.
Tämä ei niin kuin mitenkään positiivista. Eikä kiva, että on tommonen incidentti. Päivä on tässä nyt ihan väärään suuntaan sitten. Kuuluu varmaan minun äänestäkin, että menin moti tähän touhuun. Tää on vaan peli. Mä oon tähän kohta jotain muuta. Sitä kahvia piti jo se piristää. Ja varmaan sitä me olin puhumassa, että me en ole juonut tänään oikeaa kahvia ja jokuhan voi olla siitäkin mieltä. Siitäkin sitä mieltä, että sekään ei oikeaa kahvia, koska me meinasin vetää sitä mukillisen Nescafe Goldia, eli pikakahvia, joka on sopivasti valmistettuna oikein hyvää. Ja mä oon ollut sitä mieltä, että se on parempaa kuin oikea kahvi. Nyt mä en ole enää ihan niin varma. Kun mä en pitkään aikaa sitä juona. Nyt mä mennään ylämäkeen, koska tää ei kiihdy. Mä oon jää vähän kovempaa. Minusta tuntuu, että mä kyllästyn tähän nyt sen verran, että mä en jaksa ajaa tätä nyt loppuun saakka, vaan mä pysähdyn johonkin. Jätän tämän johonkin risteykseen ja lopetan tältä kerralta tähän. Ja katsotaan sitten tuolta asetuksista, että pitäis nuo incidentit ihan nollille. Kun me on mielestäni laskenut jo tosi alas. Ihmeen paljon niitä kuitenkin on. Täällä on tosi rukka mutka. Me mennään muuten melkein 100 nyt. Olikohan se asia, joka jäi jatkamatta loppuun, että huomenna pitää hoitaa asia? Ostuttakaa minua. Ja huomenna maanantai. Niin todennäköisesti se on jo tänään, kun te näette tän. Ainakin YouTubessa. Tai sitten se oli jo eilinen. Riippuen siitä, missä järjestyksessä me pistää videoita ulos. No ei taas vähän lisää vauhtia. No ei toi videoiden julkaisujärjestys ole aina sama kuin kuvausjärjestys. Tai hyvinkin usein se on erilainen. Useinkin kuvaus- ja julkaisujärjestys on eri. Mistä syystä? Ja taasko täällä on joku härtty? Noin tulee tohon noin eteen. Kumpi kaista tää on tukos? Ja tässä on tää oikea kaista, mutta noin tuli tohon eteen. Ei tommosen kaista on tukos. Se vaan teki tommosen hätäjarrutuksen tossa. Tässä taas tulkku. Nyt meidän pitää kääntyä ja olisikohan tää nyt semmonen sopiva paikka, jossa vois lopettaa tän pelin. Sitten voi vielä katsoa niitä asetuksia. Eli minun pitää vaihtaa kaistaa, vaikka me mennään tonne noin. Ihan oikeasti, kun luotetaan nyt tähän ja vaihdetaan kaista. Mä en nyt varovasti, koska mä en näis joskus mikään. Okei, toi oikeanpuolinen kaista oikeasti erkaantuu tonne Krakovaan. Ratkaisu. Tämmönen. Jos mennään ylämäkeen, niin voidaan mennä kaasupohjassa. Jätänks mie tän pelin tähän? Mennään. No sadekaan ei lakkaa ollenkaan. Mistä me nähdään mitä se kello on? Se on jo 5. Vai kylmä? Ei kun pimeä.
mistähän tuo tuli. Varmaan siitä, että me mietin, että miten ihmisillä voi olla kylmä. Kenellä on kylmä? Mitä minun piti tehdä? Systeemiä. Nyt minä teen manuaalisen savetuksen. Täällä on 27.3. me on savettanut tänne. Tämä puubaar on niitä, kun me sähelsin. Se menee viime vuoden puolelle. Tehdäänkö niusave? Mennään tähän niusave. Aha, se olikin valittuna. Elikkä mitä kirjoittaa tähän, että mitäs me kirjoitan? Kirjoitetaan New New 2024. Sen niin kuin Polar Bearin mukaan. Ja sit katsotaan options ja ruvetaan lopettelemaan. Lunta sen kun sataa. Mä ajattelin, että huomenna olisi voinut lähteä paljain jaloin, mutta ei se ottaa jo vissiin enää onnistu. Mitä mä olin tekemässä? Graphics, gameplay, interface, gameplay. Parking difficulty on devoutena skilled. Simple automatic, mistä me löydetään tää? Ne on jossain täällä alempana. Disabled. Trailer couple. Gables player trailers. En mä halua näille mitään. Traction control. Tuleehan se 5KMH. Eikö siis... Okei, ne ei oo täällä gameplayissa. Suspension stiffness. Nämä on kaikki asetuksia, joita mä en ole koskaan edes katsonut. Onhan tossahan ne on heti. Detours. Mä oon asettanut 16%. Random road events 32%. Rain probability. Se on 24%. Tiputetaan se 16. Ja on oikein angrily molemmat nollaan. Mä sanon niin tarpeeksi noista random road eventeistä, detoureista, että show blockers. What? Mitä toi tarkoittaa? Choose whether semi-translucent blockers are displayed on roads that can be accessed. Joo, nää on niitä, niitä semmosia juttuja, jotka estää ajamasta. Tämä on varmaan se näkyvä osa, mutta joskus aikoinaan, kun ekaa kertaa pelasin tätä peliä, niin saatoin ajaa semmoiseen päin ihan täysillä. Kun en minä tajunnut, että sinne ei voi mennä. Ajattelin, että se on vaan semmoinen ohjeistus. Mutta eipä se ollut. Olikin näkymätön immovable seinä. Ollaanko me nyt näiden kanssa ok? Nostetaanko me, mitäs täällä on nämä audiot? 32% on master audio. Nostetaan se 48%. Huomaatteko minkälaisia tasalukuja me tykkää käyttää? Me nousu siihen. Noin, 48%. Track sounds. Nämä on vietty aika alas. Täällä oli nämä graphicsit, niillä me ei tehdä mitään. Mehän savetin tänne, enkö savettanut? Ja sit se tekee autosaven, kun me eksitoin tän pelin. Olipa taas. Ehkä myös kun puolen vuoden päästä viittin jatkaa tätä peliä taas. Katsotaan. Ensi kerralla pitää yrittää jaksaa ajaa tää loppuun ja sit voisi ottaa quick jobin. Se oli niinku plääni. Ja tosiaan, jääköhän vielä kesken se, että... Niin, se yksi asia huomenna hoidettavasti, mikä on kahdessa kaupassa. Ja varmaan huomennakin ehitään.
Katsotaan, jos me huomenna striimaan Twitchiin. Joo, tämä oli nyt tässä. Kiitos ja näkemiin.